Päivee tuossa siis. Vai hojo, kun se piti sanoa. Joo, minun piti kuunnella tässä katsojien mielipiteitä, kun on tullut nyt aika montakin kysymystä koskien minun työkaluvyötä. Että minkälainen se on se työkaluvyö ja mistä minä olen sen hankkinut. Ja osa asiakkaistakin on aina kysynyt, että mistä sinä olet ostanut tuon, kun tuo on niin hyvä tuo työkaluvyö. Ja niin kuin aika moni juttu, muukin juttu meillä Akujelpissä on ollut, niin eihän niitä nyt ole oikein kaupasta saanut niitä vehkeitä. Että sehän on mennyt niin kuin omaan valmisten hommiksi. Ja niin se kävi tämän, missä se on? Meidän työkaluvyö tässä. Kanssa ihan samalla tavalla. Aikanaan, tämähän on jo vanha vekotin minulle, olisikohan tää jo 20 vuotta kohta ollut tää ite vyö käytössä. Mä täältä pois, köykösti käsitellen nämä sakset. Tadaa, elikkä tämähän on ihan tavallinen naulapussi. Näkyykö miten? Huonostihan se sitten näkyy. Elikkä tavallinen naulapussi, missä on sitten minä olen itse laittanut tänne nippusiteille hienosti saksikotelot kiinni molemmille puolille. Ja nämä nyt on sitten valikoitunut sen mukaan, minkä se on ollut minulle hyvä kohta. Käytännössä siinä, että miten se sitten sattuu tuohon lanteelle, painaako mistä kohtaa luut. Ja ne nyt sitten on sattunut siihen. Toisella puolella on koukku. Yleensä se on tällä oikeinkään puolella. Niin, kyllä. Ja sitten, koska saa, jos löysää toisenkään pois, niin yleensä se on tuo etukahva. Tuossa vasemmassa kädessä, niin sitten oikealla kädellä pystyy tuosta ottamaan kiinni. Sitten on sakset itsessään, ne on ollut tällä vasemmalla puolella. Sitten löytyy työkalupuolelta mitta. Se on tuolla taskussa, jos sitä joutuu mittaa käyttämään, löytyy sieltä. Tää on vanha Jonskin mitta, sitä on jo teippailtu tuolla ilmastointiteipillä paikkailtu, että se on kestänyt kiinni. Sitten löytyy liitu ja siinä on tuommoinen, miten pitkä tämä nyt on, ei tämä nyt kamalan pitkä, mutta tämmöinen jojo. Sanotaanko, onkohan tämä jo niin kuin laskettelu jojo vai joku sen tyyppinen. Ja liitu on tuolla paikalla. Se ei puttoa sieltä mihinkään. Ensiapulaukku tietysti on ihan ehdoton. Se pitää olla mukana. Ja sitten tulppa-avain. Ne on niinku tuossa vakiokalustona. Meisseleitä ei oikeastaan ole minkään näköisiä, kun ei noita nykysahoja oikein kauheasti pysty tyhjäkäytiä säätämään. Niissä ei ole edes autotuneen sahat, niin niissä ei ole säätömahdollisuuksia, niin ei ole noita meisseleitä. Sitten on tietysti taskut ja näissä nyt on ollut sitten näitä kiiloja. Ja tännehän mahtuu kyllä aika monta kiilaa. Isoja kiiloja menee. Nyt siellä on 3, 4. Sitten kummin päin niitä laittelee, niin mahtuu enemmän. Sitten 5 iso kiila. Ja vielä vaikka 2 pikkukiilaakin. Eli ne kulkee hyvin mukana. Ja sitten tietysti jonkunnäköinen lyöntikalu. Tämä on se, mitä kovasti moittivat, että liian pieni. Mutta kyllä tälläkin, kun iso F antaa, niin mukavasti se sinne, tuo kiila sinne kaaton väliin uppo. Ja isossa taskussa kulkee vaikka mitä työkaluja sitten mukaan. Mitähän tästä piti vielä sanoa? No, niin kuin näkyy, niin
aika on tehnyt tehtävänsä ja vaikka paksua nahkaa on ollut, niin tuota, kylläpä se vaan sitten sieltä aikaa myöten lähtee tuo tasku halakeema, ajoamma. Sitäkin on itse asiassa näköjään noilla nippusiteillä paikkailtu. Se on kyllä tuo nippusieni, niin se on aika monen käyttöön kyllä. Hyvä vekoti. Mutta ei tää tän ihmeellisempi laitos oo. Nyt pitäis melkein ostaa uusi naulapussi ja tehdä sitten sama homma, niin kestäis sitten sen ehkä sen 15 vuotta. Se voi olla kyllä, että nuo nykyajan tuotteet ei kestä niin pitkään, mitä nämä entisajan vehkeet. Semmonen. Pannaanpa se nyt tuonne takaisin killumaan. Näistä on tullut kanssa, minkälaisia kiiloja on käyttänyt ja on metallikiiloja ja muita, mutta minä kun olen vähän huolimaton sahaaja, niin mulla on ollut näitä muovikiiloja. Ai minkä takia? No, alumiinikiilat on kyllä kauhean hyviä ja muita, mutta sitten hitto kun sen työntää sen laipan sinne vähänkään liian syvälle tai sen nappaa, niin se on tuo ketju aika entinen, mutta tästäkin kun näkyy, en tiedä näkyykö tästä mitään. Kyllä sitä vähän näkyy, minä tästä zoomailen. Eli tähänkin kiilaan, niin siihen on jokunen, tuohon ainakin hyvin sattunut ketju ja tänne toiselle puolelle. Eli se ketju vahingossa ottaa tonne kiinni. Niin, nyt kun se on muovia, niin tuota, se ei sitten niin vahingota tuota kettinkiä. No, kyllähän se tietysti tuo muovikiila, niin sitä kun paukuttaa, niin kyllähän se kulluu siitä ja lähtee halakeemaan. Käypi niin kuin näin. Mutta jos tää nyt maksaa vitosen tää yksi kiila, niin tuota, en pidä kauhean isona investointina, että tuota, näitä sitten ostaa lisää. Tällainen on kyllä hyvä, tällainen missä on nämä nypykät. Nypykät täällä toisella puolella, voi olla joka ehkä molemmillakin puolilla, en tiedä, mutta toisella puolella ainakin on nypykät, niin tota se ottaa enemmän siihen. Se ei lähde luistamaan tuota pois. Tässä on oikein sanottu Finbulletin kiilassa käyttöohjeet. Warning. Wear eye protection. No niin. Ja keep away from children. Ja ehkä myös akujelviltäkin. Mutta tällaisilla vinkkeillä tänään. Ja pistäkähän taas tulemaan niitä kysymyksiä ja kommentteja, että miksi käytän jotakin tiettyä juttua tai mikä se on se joku tietty työkalu tai toimintatapa, mikä on käytössä. Niin pistetään vastata tulemaan. Nyt pitää lähteä saunan lämmitykseen. Mennään tulla kylille. Se on moi!